pojat, ootte näköjään iltasyöpettelyllä. Mm-hmm. Mä annan poikan piirteen, niin sen kyllä syömään yksin taas. Eikä. Oot sä muuten huomannut, että Leenasta on tullut hirveä läski, kun te lopetitte puuhastelu. Pitäisköhän teidän taas ruveta niinku puuhastelemaan? No siis aluksi mä halunnut pitää sellaista vasektomian takia, mutta... Kato sitä nyt! Sillä on perse vaan kuin kyynärtaipeessa. Se näyttää siltä, että sillä olisi vanhuksen ryppyinen takapuoli siinä kädessä kiinni sillä lailla. Tai siis innostuisitko sä muka tommosesta? Joo, kyllä mä. Ajaa! Joo, meikä koira ei ole mitenkään hirvittävän nirso. I will wreck that chick. No on, nää kyllä melkoinen piski. Sori, läskivaimo. Anteeksi kovasti. Otapa hetki, niin mä tämän tästä. No niin, eiköhän sitä mahu. Petteri, nyt lopetat. Herran tähden, sä häpäisit minut. No ei voi kyllä hävettää niin paljon kuin silloin, kun meikä joutui viihdyttämään sellikavereita. Pistäpä uusiksi, Petteri. No älkää nyt jätkät viittikö, mä teen sen jo 5 kertaa. Heti! My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours, it's there, right? It's better than yours, I can teach you, but I have to touch. Herrakas, kaikilla kunnioituksella, mutta sä oot lihonut tässä viime aikoina. Se on enintään 2 kiloa. Hän tee sitä mitään numeroa. Joo, se on vähän niinku oravan pyörä. Ensin tulee 5 kiloa, sitten herätään perkele Nivaalasta Karvoskylältä korvamerkittynä sekä näitä aitauksesta. Paraskin puhumaan, kato kuinlaskin nää on. Leena, miehet eivät ole lihavia. Vain lihavat naiset ovat lihavia, mutta sallinet, että käyn varoittamassa kokkia, että sinä olet saapunut. Paraskin, minä sulle näistit näytän aivan syömään itse, kun sä et nyt halua mua. Näytäkö mä mukaan lihavalta? Vain jos oli mielestäsi sarjamurhaaja. Mitä? Ei mitään. Seuraavana avaruusalusta matkaamme laiskiaisten maailmaan. Olemme juuri uskaltautuneet todella lähelle urospuolista laiskiaista. Se makoilee tuossa 2 metrin päässä oksallansa. Oi, jännittävää. Sehän heilautti sormeansa. Tämä on todella, todella, todella aktiivista toimintaa näin hellepäivänä, varsinkin tähän aikaan. Tuolla kauempana näette naaraspuolisen laiskiaisen. Se ei tee juuri mitään. No hei, porsas, ootko muuten sattunut näkemään mun hottis vaimoa Leena? No en kuule, ole. Ehkä se on ulkonäyttämässä jotain, joka osaa tyydyttääkin hänet. Tee mulle palvelus, kun rupeet nukkumaan, niin osata pyllyreijällä jonnekin muualle päin. Kun viime yhdessä sä pieras, niin tuntuu, että räjähtää koko sänky ja mulla menes palaa lonkka. Sä oot läski. Pää kiinni ja untapallo on vaan. Leena, sä oot saada tonnekin tonnin, mene helvettiin sitä. Ai saatana, ai poin, mene pois. Ai, jumalauta, nyt paina ylös sinne. Ylös. Musta sitä, mitä mä luulen? No tsekataanpas, nostapa tuota vatsamakkaraa tuosta. Joo, kyllä me. Leena, viime yö oli ihan mahtava. Niin oli, eikä ollutkin. Tommonen pullukkapeuhastelu oli kyllä parasta ikinä. Siinä oli ryntätä ja pakaroita niin paljon, ettei kyllä välillä tiedetä ketään purista. Tiedän, se oli ihmeellistä. Paljon parempi kuin se, kun sä esitit, että sun vehi on Willy Wonka. Oh, todella mielenkiintoista, Willy Wonka. Sulla on kyllä kaikista jännimmät jutut aina. Mitä? Ai sä haluut tavata mun vaimon? Petteri, lopeta. Leena, sun pitää tervehtiä, sä nolostuta mut Willy Wonkan edessä. No niin, venäs huivii sinä ihana joulukinkku. Hei, mulla on... Haluut susta isomman, haluut susta lihavamman, olisi sitä mielissään.